kohdalla, kun on vähän arvotuksia ilmassa, niin se on aika kova tavoite, mutta ei me sitä lähdetä tinkimään nyt ainakaan etukäteen. Koripallon SM-sarjassa pelattiin yksi ottelu. Kotisalissa on pelannut Aura Basket tyrmäsi huonolla asenteella liikkeellä olleen Porvoon Tarmon. Aura Basket johti tauolla jo 50-28 ja voitti lopulta pisteen 93-58. Sarjan kärjessä on edelleen Lappeenranta. Maailman kovimmassa koripalloliigassa NBA:ssä 19 kautta pelannut ja näistä 18 kautta Utah Jazzia edustanut Karl Malone puolestaan hyvästeli koripalloparketit eilen. 41-vuotias Malone valittiin kahdesti liigan arvostetuimmaksi pelaajaksi. Malone pussitti runkosarjapeleissä 36 928 pistettä. Häntä enemmän pinnoja on takonut vain legendaarinen Kareem Abdul-Jabbar. Formula 1:ssä ajavan Minardi-tallin johto on ajautunut uuden kauden alla törmäyskurssille kansainvälisen autoliiton FIAn kanssa. Tallipäällikkö Paul Stoddard aikoo ajattaa kauden avauskisassa viime vuoden autoa. FIAn johtajan Max Mosleyn mukaan Minardi ei voi käyttää viime vuoden autoaan, elleivät kaikki muut tallit suostu siihen. Stoddardin mukaan kaikki muut ovat asiaan suostuneet paitsi Ferrari-talli. Kausi käynnistyy 6. päivä maaliskuuta Melbournessa. Jääkiekon SM-liiga palaa huomenna maaottelutauolta. Rauman Lukko aloittaa runkosarjan loppurutistuksen ilman kanadalaista maalivahtiaan Wayne Rolossonia. Rolossonin piti palata omalta lomaltaan Raumalle tänään, mutta palaamatta jäi. Rolossonin agentin mukaan mies jäi Yhdysvaltoihin odottamaan lopullista päätöstä NHL:n työsulun mahdollisesta päättymisestä. Ruotsin jääkiekon pääsarjaseura Linköping on purkanut raiskausepäilyjen kohteeksi joutuneiden Henrik Tallinderin ja Christian Huseliuksen sopimukset. Myös Muuraa edustava Andreas Lilja on hyllytetty. Tässä urheilut lyhyesti. Näkemiin. Siis ihan sikaa. Arvaa vähäks toi on nolo. Mä sanoin, että haloo, mitä sä tolla tarkoitat? Älä. Oh. Älä kato tonne. Katso sä. No, ehkä sä äijä. Mitä tän? Apua, mä en kestä. Ja teijämät. Maista uutta valiojogurtti vanillaa. Huomenta! Ostit sitten tonttuja. Joo, 500 kappaletta. Paljonko maksoi? 24 miljoonaa euroa. Melko kallista. Joo. Elämä on. Suurten lukujen liittymä nyt pikkurahalla. Tilaa DNA Ilona. Se on halpa. Aina. Kärsitkö sinäkin huuliherpeksestä? Vectavir on ainoa huuliherpeslääke, joka sisältää pensikloviiria. Siksi sen hoitoaika on nopein. Vectavir voittaa huuliherpeksen jo 4 päivässä. Taitaa Olli ja Lotta tietää, että Sammosta saa asuntolainapäätöksen tunnissa. Ja ei kun tuumasta toimeen. Uusi Harja poistaa plakkia jopa 85% enemmän. Hammaslääkärit suosittelevat Harjan vaihtoa vähintään 3 kuukauden välein. Terve suu on pääasia. Atrialla on taas uutta hyvää, kuten kermaista savulohikeittoa tai kermaisen pehmeää sienipekonikeittoa.
Tilaa nyt klassikkosoittoäänet kännykkääsi. Lähetä moniäänisen soittarin tilaustunnus Musa 7, Musa 8 tai Musa 9 numeroon 17109 ja kohta soi!